Stadin musta sirkus on kehitysvammaisten aikuisten sirkus- ja teatteriryhmä, joka kokoontui kevään 2018 ajan. Ryhmää ohjasi Sirkus Magenta. Stadin musta sirkus teki Lumikkisadusta hulvattoman version. Lumikit, hashtag mutsiragee. Mikä sun mielestä oli parasta tässä ryhmässä, näissä ihmisissä? Varmaan semmoinen yhteishenki ja semmoinen avoimuus, että kaikki otettiin niinku siihen porukkaan, että kaikki on tavallaan niinku yhtä. Huolimatta siitä, vaikka joku oli pois, niin aina tuntui, että sait sitä tukea, jos oli tai heikko hetki, niin sitten ohjat, niin niillä oli aikaa sille, että mikä sua vaivaa voi. Että, joo. Näki vähän erilaisia, kaikki on vallinlaisia. Että. Musta oli kiva. No mun mielestä niin kuin yksi, mikä oli erityisen niin kuin hyvä, oli se, idealistisuus, joustavuus, sitten se kärsivällisyys, sitten se vielä se luovuus ja sitten se mukavuus. Niin. Ja mitkä oli sun roolit esityksessä? Mulla oli salainen agentti, sitten oli vielä se, sitten oli vielä se taikuri, että sai sanoa taikasanan. Oh, se olikin tosi hyvä, sulla oli aina eri. Niin. Mä olin niinku keksinyt omasta päästään monenlaisia taikasanoja. Yh, kaksi, kolme. Makea uhraus. Opitko sä jotain uutta? Jos opit, niin kerro vähän mitä. No että ehkä, että vaikka mä oon kömpelö ollut pienessä asti, niin se ei ole ehkä, se on ihan hyvä juttu. Että se ei ole ehkä ihan, ei se ole niin vakava juttu, se on paha homma. Niin se oli ihan kiva huomata. Kerran mä mutsille sanoin, että mä en tiedä, onko se mahdollista, niin kun mä olen vapaa-aika niin paljon, niin että se olisi hieno musta, jos pääsisi johonkin, kun mä en ole mitään ammattia, niin vaikka sille vapaaehtoisena, niin johonkin tyyli just sairaalaklooneihin tai silleen, että ne tekee aika merkityksellistä työtä, mutta tietenkään sitten pitäisi olla silleen, että ei mene tunteisiin se homma, että kun on vakavia lapsia ehkä, mitkä ei koskaan parane, mikä on tosi surullista, niin silleen musta olisi mahtavaa niin kuin silleen semmoinen voimannuttava silleen olla jossain sellaisessa, että se klooni tai silleen, kun sut ohjaana semmoinen, niin se niin kuin jotenkin kosketti mua, mä en tiedä miksi. En halua sinänsä niinku elää niinku käytännössä mitään tavallista elämää, siis tavallista elämää, vaan niinku villiä ja vapaata elämää tyyliin. Täältä mä haen niinku mielihyvää, nautintoa, jännitystä ja vapaiden tunnetta niinku pääasiassa rahapeleistä. Sitten myös niinku tosta niinku hauskan pidosta, sitten temppuilusta. Ryhmässä harjoiteltiin eri sirkuslajeja ja työstettiin yhdessä esitystä. Osallistujat tutustuivat toisiinsa leikkien ja ilmaisutaitoharjoitusten avulla. Esiintyjät vaikuttivat itse kaikkiin esityksen osa-alueisiin. Nimeen ja teemaan, vuorosanoihin, roolihahmoihin, puvustukseen ja musiikkiin. Hyvä. Joo, ja sitten mitä se jää odottamaan? Niin. Ja sitten tulee vastauksia ja tulee tämän hänen viimeisenä. Ja mitä sit sanot? Paras. Joo, hyvä. Eteen. Yksi, kaksi, kolme huispaus taakse. Ja sitten se kunnia huipuja. Näin. Ja saatte jakastassa. Joo. Täältä tunnelista menee takimaisuuskuntaan perässä. Yes. Kenraali, nyt on kenraali ja yleiset vai? Olipa kerran eräs kuningas, joka asui yksin kahden tyttärensä kanssa. Kuningas oli onnellinen, että hänellä oli kaksi tytärtä, Lumikki ja Lumikki. Mutta aina ei yksinhuoltajan arki ole helppoa. Mitä tarvitsee uuden vaimon? Pitää ottaa ilmoitus kinkeriin. Minä olen Kaarina Maunutytön, suomi-ruotsin kuningatar.
Stadin mustan sirkuksen harjoituskausi huipentui 3 yleisöesitykseen. Esityksessä kävi yhteensä liki 400 katsojaa.